No niin, tervetuloa videolle. Mun nimi on Antti Jussi ja sä katsot peliturbiinia ja tänään me pelaillaan Vampyr-nimistä peliä. Koskaan tää on niinku tämmönen rooli kautta seikkailupeli niinku tämmönen lähtökohdiltaansa. Ainakin mulla on semmonen fiilis tai luulo, että tää saattaisi olla. Tää tuli silloin aikanaan kun tää julkaistiin, niin tää kiinnosti tää peli mua, mutta en sitten loppupeleissä kuitenkaan hankkinut tätä missään vaiheessa. Joten nyt kun tää on Game Passissa, niin on hyvä ottaa testiin tää ja lähteä kokeilemaan, että miltä tää tuntuu. Ei muuta kuin otetaan tosta New Game ja katsotaan vähän, että mitä täällä on tarjolla. En tiedä, kai mä menen tuolla normaalilla. Vähän jollain tavalla jänskättää, mutta katsotaan. Red Queen under crown of stone. Eight voracious beasts born from eight restless nights. Four nails piercing the flesh of the sinner. One prayer for the summoned, called by this song. 'Tis perhaps the countdown to oblivion for the once proud city of London. 'Tis perchance her inhabitants' last dance alone to face death and pestilence. Confronted by the eerie and unknown, mortals became desperate for answers. A flock's flight makes for an omen, the falling of a star, a dire presage. Turning to priests for interpretation when there was no reason to be found. When religion failed, men turned to science. I saw them build such vain cities, crafting machines made for endless war. New questions flourished as old answers withered. What is darkness but lurking sun? What is wall but enslaved stone? What is glass but tortured sand? What is song but a call to arms? What is hate but jilted love? What is life but death pending? Niin, hyviä kysymyksiä. Päästiin niinku elämän suurien kysymysten ääreen heti tässä alussa. Since the apple was plucked from the sacred tree, mortality was believed to be God's punishment, a righteous snare to keep mankind from ascending to the stars. Yeah. They were all so wrong. Death is not a wicked thing, nor some holy retribution. A true punishment would be to never know its sweet kiss. Nää ikuisesti pallo olevaan maailmaan. The harshness and be born once more. Näin se on, vampyyrielämä. Se on se oikea rangaistus. Siitä niin. Sieltä, oh yeah, mitähän paskaa täällä tapahtuu. Kaveri selviytyy, tetsaa siinä viimeisellä voimilla. Ei ole vielä ihan parhaassa hapessa tää kaveri. Täytyy varmaan vähän hoiperella tonne eteenpäin tässä. Apua! Missä meidän pitää mennä? Tässä on joku veriläikkä tässä. Siinä tää ruumissakkeen. Mennään eteenpäin. Siinä käy vähän, siinä on verta, saako sitä jotenkin poimittua sit maasta. Kai nää avataan merkkeet, minne sun tämä pitää mennä. Tuollahan tossa on joku. Onko se joku imettävä ihminen? F. Mikä tää on? Hello! I
Onks tää vaimoke vai mikä tää? Onks se niinku vaimolta lähellä lähtenyt henki? Siitä niin vaan. Nami nami. Uppista keikka. Muistan Vampire Masquerade. Mikä Bloodlines. Jonathan, my sweet brother. Ah, toi sisko. Sisko kuoli siihen. Mary. Apua. Niin kuin näette, niin mä en tästä juonesta tiedä yhtään mitään etukäteen. Oli vaimoksi sitä. Mary. No. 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 Dramaattinen alku. Sinne lähti. Naikkona. Miten se tolleen imasee veret tosta noin, niin miten syntyykö se sitten uudestaan vampyyreiksi kanssa vai mitä siinä on se, mitä siihen muutokseen nyt niinku vaadittiinkaan? It's a nightmare. No! Please, a moment, let me explain! Siellä tulee kutia. Tuo lähtee karkuun. These patrols are after me. Tiedät, minne mun piti mennä tässä. This is a nightmare. Kunhan nyt vaan juoksen tänne edestakas. I need to get out of here. I need to get out of here. Now. Joo, se siinä vähän tahallaan edestakas, niin... Aha, ei, apua. Älä kammuko. Mä oon ihan viaton tyyppi. Jos taas tänne näin. Sitten tänne näin. Kai tää aika putkea pitkin menee tää. Mikäs siinä? Just mä setteen. No täältä sä tämmöset puukon, millä pystyy pistää kaikki laatikot palasiksi. Tässä on varmaan aikaa. Who are you? Stay back! Pysy kaukana musta, saatana. Sorry. Kusipää. But you left me no choice. Mm. Ei ollut muuta mahdollisuutta kuin tappaa sut, sorry. Näin se vaan on. Joo, heikot ei pärjää tässä vaiheessa. No niin, siellä on kaveri. Ja oikein yhtään, että miten nää taistelusysteemeissä menee, mutta ainakin yhdestä napista se lyö tosta noin. Pitääks tää toista joku väistö? En tiedä. Pitääkö ottaa vähän totakin hommaa tsekkailla tässä. Samalla kun koittaa katsella ylipäätänsä ympärille. Graafisesti tää nyt ei välttämättä oo mikään niinku maailman nopeamman näköinen peli, vaikka tota niin kaikki nubit taitaakin tällä hetkellä olla aika lailla kaakossa. 440p resoluutiolla. Saatan, että se polttaa. Sieltä toinen paskiainen. Yritti se tampua taas. En tehnyt mitään muuta, kun mä tapoin siskoni tässä. No mennään siitä. Eteenpäin. I mean you no harm. I need help. Die, you fucking leech. Please, revolverin tonka. Listen to me. I can't make any sense of this. Shut up, beast! Who are you? What is this all about? What in God's
myself and do the rest of the job. Just leave me. Tuo kaarin kun palaa sieltä. Saakeli. The sun. It feels like it's burning me to the bone. Näin se on. Certain elements like fire deal aggravated damage that reduces your maximum health kauke. Okay. Mä ajattelin sellaista. Semmonen homma. Onko tuolla sulkona aurinkoista, eikö tässä ollut ilta? Vai tuliko se jostain tulesta siihen? I need to find somewhere to hide. Let me go! Jaa, sieltä tulee tulen kanssa, kaveri. Nyt saatan vähän vittua siitä. I need to find shelter! I need to find shelter. It's locked, all right. Se on lukossa, siitä ei pääs. Ikävämpi homma. Tässä on joku opastus. Porukalle. Siinä olisi voinut tietenkin vähän ehkä kertoa myös, että miten kannattaa yskiä. Ei kannata välttämättä yskiä ilman, että on joku hiha vaikka edessä siinä tai muuta. Siihen omaan käteenkään ei välttämättä suoraan kannata yskiä. Sitten kannattaa pestä aina kädet tasaisin väliajoon, niin ei tartu niin helpommin nämä lentsut. Tänne piilo. Place seems abandoned. I should be safe enough here. No niin. Tämä näyttää lupaavalle paikalle. Siitä niin. Tarkastellaan siinä joku kuva. Tässä näkyy. Tää on pieni flashback tohon. Siskon imasu. Mary. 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 I'm sorry. Whoever did this to us, I will find them. Homma täytyy kostaa. Mitäs näitä löytyy? Shillingkejä vähän löytyi sieltä, pennejä löytyi. Fire and Sun. Mitäs sieltä? Niin sellainen, jos joku haluaa sen lukea, niin voi vaikka pysäyttää videon siihen. Mä en viitti niitä nyt tossa ruveta käymään kokonaan läpitte. Siinä menee kuitenkin sitten aikaa sen verran. Siinä on kans joku vähän nähnyt parempiakin päiviä. Kello. Wait. This one's dressed up fancy. Let's run through his pockets. Picking the dead's pockets? Are you serious? I've still a rent to pay. Come. He's got no more responsibilities. What's this? Go watch. Beautiful it is. We fence it and share the takings. I suppose we are undertakers. Now, give me that. Rupee niinku flashbackkejä tulee kaverille. That's impossible. Jonkun näköisiä ilmeisestikin. Voisin näin kuvitella. Sieltä löytyy kello tosiaan. Jos sitä ei ole huomattu. Tähän muuta tutkittavaa täältä kämpästä oikein löytyy. Vaikuttaa itse asiassa ihan mielenkiintoiselta tässä vaiheessa tää peli. Tietenkään mä nyt tähän vielä ihan hirveästi tutustunut. Ja mä en itse asiassa oikein tiedä, että kummalla tätä kannattaisi pelata, ohjaimella vai näppis hiirikompolla, koska
ehkä, että noit kun taisteluhammat sun muut, ne voi olla ehkä helpompi ohjaama. Siihen on tullut. Joku on purassu. Who goes there? Who's there? Are you referring to me? Sieltä joku kävi päälle ja yllätti. No. I still have so much to accomplish. Hän tuli tunteella se. I still have so much left that needs doing. Tää vähän tämmönen kylmänoloinen kaveri näin niinku tän äänen näyttelyn perusteella. Suoraan sanottuna nyt välttämättä ihan vakuutettaisi niinku hirveän kauhussa tai ihmeessä tästä tilanteesta, mutta tää voi olla tietenkin, että tää on vaan niin sen luonteinen ukko, että ei vähästä hätkähdä. Ihan se on mielenkiintoinen alkuasetelma kieltämättä, vaikka on varmaan sen ehkä sanonutkin tossa jo. Siinä on joku tekemässä ilmeisesti itsemurhaa. Okay. Johnny, this one's lost. We need to leave. And now. No. There's time. I can save him. That's the enemy coming. The orders are to evacuate the hospital. Done. He'll live. And now what? We fight. Killing is a hell of a lot easier than healing. No niin, sellainen. Takauma. No. It never got easy. Ei koskaan ollut helppo tappaa porukkaa, mutta on se nyt kuitenkin tullut tapettua sitten. Just revolver details. Tästä on oikein damage 45. Fire rate 10, reload time 15, magasine 6, stun 10. Tällä saa itse asiassa aseita käteen. Ei voi niitten kanssa leikkiä. Täällä on Bloody Diary. Mitään ihmeellistä. Tässä on sänky. Siihen mennä lepuuttamaan. Kotosen näköinen paikka. This makes no sense. None of it. No sense at all. It's a nightmare. That's it. Näistä itsekin haluaisi uskoa. Ei vaikuta yhtään lupaavalle eikä mukavalle. So be it. Koetaanko kaveri päättää oman elämänsä tässä sydämeen? Onko hopea luotiin siellä? Rational thinking only. Näin se on. Taitaa olla. Kääntää suutte nyt niinku. Katsotaan. Ratkaistaan tilanne näin. Ampumalla itteemme. Ja vampyyri on alkanut. Se oli siinä. End of the game. Näin. Ihan hauska. Hauska alku kieltämättä. Ei voi valittaa. Ei auttanut vaikka ammuttiin itteemme. Taas herättiin samaan painajaseen ja vielä huonommassa kunnossa. Ja lisää pitäisi saada ihmisverta. Perhanan perhana. Ei se. Joo. Sänkö on vähän veressä. Akanat on pilalla. This is absolute madness. I've lost touch with the real. Mad as it is, as mad as the moon. Contains blood in sunlight into a glowing reflection. Noin, evolution. Hideout pets allow you to evolve and rest. Spent
experience points to level up and improve your vampire skills. You drain your own blood to heal normal and aggravated damage instantly. Okay. Elikkä, missä mulla näkyy ylipäänsä nämä pointsit? Niin joo, no jossain tuolla ylhäällä vai? Selvä. You have enough XP to unlock aggressive skill. Tuonne close. Siitä niin. Onks nyt niinku level 3 vaan, mitä toi tarkoittaa? Tuolla nyt on tuo close kanssa avattu. No se, että confirm your choices. No, siinä on jotain nyt sitten otettu kykyjäkin tälle hahmolle. En tiedä, oliko järkeviä vaihtoehtoja, mutta ei nyt ihan hirveästi ollut valinnanvaraa kuitenkaan. That voice in my head. If I'm not mad, then it must belong to the one who made me what I am. I must find him to understand what I have become. Näin se on. Tällä kertaa voitaisiin jättää tää tähän. Jos tätä kiinnostaa katsoa enemmän, niin sinne voi tykkäillä ja kommentoida ja laittaa vaikka kanavaa seurantaakin, jos materiaali miellytti silmää. Mutta ei mitään, kiitoksia mun puolesta ja seuraavan kertaan ja moi moi!